Metsän raivaaminen on yksi tärkeimmistä metsän elinkaareen vaikuttavista työvaiheista. Nuoren metsän hoitaminen ja kunnostaminen antaa ainutlaatuisen mahdollisuuden vaikuttaa metsän laatuun ja sen kehittymiseen. Hyvin tehty raivaustyö mahdollistaa oikeat olosuhteet tuottavalle harvennushakkuulle sekä suojaa metsää myrskytuhoilta. Yli 50 vuoden ajan nuorten metsien kunnostustyö on tehty perinteisillä raivaussahoilla. Mutta uusi reppumallinen yläharvennukseen tehty raivaussaha tekee työstä fyysisesti vähemmän rasittavaa ja tehokkaampaa. Selässä kannettava raivaussaha on suunniteltu ergonomiseksi, minkä seurauksena kehoon ei kohdistu epätasaista rasitusta. Moottori on sijoitettu siten, että sitä kannetaan selässä valjaissa, jotka jakavat koneen painon enimmäkseen lantiolle. Leikkuuvarustusta tukeva kehikko vähentää olkapäihin kohdistuvaa painetta työskentelyn aikana. Tämä on tärkeää, sillä se ennaltaehkäisee työstä aiheutuvaa rasitusta, etenkin pitkäkestoisessa työssä. Selässä kannettavassa raivaussahassa on raivausterän sijaan terälevy ja teräketju. Uuden sahan käyttäminen on myös turvallista. Jos käyttäjä sattuisi kaatumaan, suojaa terälaitteen kiinnitysmenetelmä häntä ketjun aiheuttamilta vahingoilta. Selässä kannettavaa sahaa voidaan käyttää erityyppisiin raivaustöihin, mutta tehokkaimmillaan se on suurta tarkkuutta vaativassa valikoivassa harvennuksessa. Sahan käännettävällä leikkuuterällä voidaan leikata sekä pysty- että vaakasuoraan ja jopa 3 metrin korkeudella kasvavia oksia. Tämänkaltaisessa työskentelyssä ei ole takapotkun vaaraa ja esimerkiksi kiveen sahamisen riski on erittäin pieni. Reppumallinen raivaussaha soveltuu erityisesti niin sanottuun reikäperkaukseen sekä lehti- ja mäntypuiden yläharvennukseen. Reikäperkauksessa valitaan kasvatettava runko ja sen ympärille tehdään noin 50 sentin säteellä aukko, joka antaa kasvu- ja valotilaa jätettävälle rungolle. Muutaman vuoden päästä alue harvennetaan uudelleen, kunnes lopullinen metsikkö on muodostunut. Uuden raivaussahan muotoilu mahdollistaa sen, että kannot voidaan jättää korkeammiksi. Runkojen korkeuksia voidaan säädellä joustonauhan ja runkoputkea kantavan kehikon avulla. Kun raivaustyö aloitetaan, kantojen korkeus pitäisi päättää siten, että raivaaja pääsee niiden ylitse seuraavalla raivauskerralla. Korkeampi kanto ei aiheuta varsinaisia ongelmia, vaan se mätänee ja hajoaa aikanaan. Selässä kannettava raivuri on erittäin tehokas, kun raivataan matalaa suojakasvustoa. Raivauksen jälkeen lehtipuusto suojaa osittain kuusipuita roudalta ja myös kantojen versominen vähenee. Selässä kannettavan raivaussahan työulottuvuus on erinomainen, mikä säästää käyttäjää monilta turhilta liikkeiltä aluetta raivattaessa. Tämä johtuu siitä, että käyttäjän ei tarvitse mennä jokaisen rungon luokse ennen sahausta, sillä putken ulottuvuus on noin 2 metriä sekä vaaka- että pystysuuntaan. Paksumpien runkojen katkaisu on tarkempaa kuin pyöreällä raivausterällä. Ohuempia runkoja sahattaessa voidaan apuna käyttää terävarustuksen päässä olevaa työntö-vetokoukkua, jonka avulla runko voidaan työntää tai vetää haluttuun suuntaan. Jos nuorta metsää ei ole harvennettu, saattaa olla tarvetta alustavalle raivaustyölle ennen harvennusta. Selässä kannettavan mallin ulottuvuudesta on jälleen hyötyä, sillä se säästää käyttäjän liikkeitä. Tukahdutetut puut ja puut, jotka ovat kasvaneet yhteen, on helppo katkaista ja vetää alas koukun avulla. Kun raivataan tiheää puustoa, korkeat rungot voidaan katkaista osissa, jolloin ne putoavat siististi sivulle. Alustava raivaustyö on tehtävä ajoissa, toisin sanoen 3–5 vuotta ennen ensiharvennusta, jotta kannot ehtivät hajota. Perinteinen raivausterällä varustettu raivaussaha ja uusi selässä kannettava saha edustavat 2 eri menetelmää, jotka täydentävät toisiaan. Uudet mahdollisuudet ja kiinnostavampi raivaustyö tulevat uuden mallin mukana. Raivaustyön ei tarvitse olla synkkää raatamista. Kun työ on helpompaa ja fyysisesti vähemmän vaativaa, siitä tulee mukava tapa viettää aikaa ulkona, nuorta metsää hoitaen.